Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa Vuoden pakolaisten 2020 julkistumistilaisuuteen. Minä olen Annika Ryhmänpainanen ja toimin Suomen pakolaisavun viestintä- ja markkinointijohtajana ja minulla on kunnia juontaa tämä tilaisuus tänään. Kutsuvieraita meillä on tänä vuonna harmillisesti poikkeuksellisen vähän johtuen näistä korona-ajoista ja niiden rajoituksista, niin vain pieni osa tänne paikalle halunneesta saatiin ottaa paikalle, mutta hienoa, että te kaikki olette täällä. Hienoa myöskin, että siellä meidän live-streamin päässä on katsojia Installien kautta. Pääsette mukaan tähän meidän hienoon ja odotettuun tilaisuuteen. Kun sovellatte tästä tilaisuudesta, mikä on varsin toivottavaa, niin muistattehan käyttää hashtagia vuoden pakolaiset sekä merkitä pakolaisavun postauksiin. Ja otamme mielellämme myös onnitteluja voittajille kanavien kautta, niin pistäkää some laulamaan. Mutta sen pidemmittä puheitta käynnistellään varsinaista ohjelmaa ja ihan ensimmäiseksi haluankin kutsua pakolaisavun toiminnanjohtajan Anu Lehtisen alalle. Ole hyvä. Kiitoksia. No niin, nyt tässä käynnistellään meidän todella tärkeää tilaisuutta ja on tosi hieno nähdä teidät täällä, vaikkakin vähän vähempilukuisina kuin yleensä. Ja tervetuloa tietysti myös kaikille, jotka sitten seuraa tätä tilaisuutta tuolta Instagramin live-lähetysten kautta. Ja vuoden pakolaisten julkistaminen on Suomen pakolaisavulle aina yksi ehdoton kohokohta meidän vuodessa ja me ollaan jo yli 20 vuoden ajan saatu nostaa esiin ihmisiä, jotka on todella vaikuttavia esimerkkejä siitä, kuinka ihmisen tahto selvitä ja sitten toisaalta päästä eteenpäin on paljon vahvempi kuin mikään eteen asetettu este. Ja me olemme nähneet, kuinka positiivisen asenteen ansiosta nämä henkilöt on paitsi kotoutuneet Suomeen, myös auttaneet muita kotoutumaan ja antaneet tosi merkityksellisen panoksen myös tähän meidän suomalaiseen yhteiskuntaan. Suomen suurimpana pakolais- ja siirtolaiskysymyksiin erikoistuneena asiantuntijajärjestönä niin meillä on erityisen tärkeää se, että me voimme sen faktatiedon lisäksi nostaa esiin myös hyvin henkilökohtaisia näkökulmia pakolaisuuteen ja kotoutumiseen ja meidän työssä niin täällä Suomessa kuin sitten taas meidän kohdemaissa Ugandassa ja Myanmarissa ja Turkissa ja Etiopiassa, niin me kohdataan päivittäin ihmisiä, joiden pysäyttävät elämäntarinat niin me halutaan tuoda ja nostaa esiin. Ja he ovat oikeastaan se syy, minkä takia meidän koko 140-päinen henkilöstömme ja tiimimme tekee joka päivä töitä ja tekee joka päivä töitä uusien alkujen eteen. Ja nämä henkilöt todistavat, että meidän työ on merkityksellistä ja se on vaikuttavaa ja että uudet alut on mahdollisia. Tänään täällä vuoden pakolaisten julkistustilaisuudessa ja valintatilaisuudessa julkistetaan uudet nimitykset vuoden pakolaisiksi, mutta samalla me halutaan kiittää toki viime vuoden, edellisen vuoden valittuja. Ja he on henkilöitä, jotka on tehnyt todella ahkerasti töitä läpi vuoden. He ovat positiivista ja kannustavaa ilmapiiriä ympäri Suomen ja asettaneet oikeastaan oman tarinansa ja itsensä myöskin niin kuin esiin yhteiskunnallisella areenalla ja he ovat olleet mukana erilaisissa tilaisuuksissa ja tapahtumissa ja antaneet paljon haastatteluja ja toisaalta sitten jatkavat sitten tästä eteenpäin työtä kohti omia unelmiaan. Tavallisestihan meillä on täällä sitten nämä edellisen vuoden pakolaiset myöskin täällä varsinaisesti paikan päällä, mutta tänä vuonna nyt näistä koronarajoituksista johtuen näin ei ole, jolloin sitten me olemme joutuneet pyytämään heidän läsnäoloaan videotervehdysten muodossa. Ja viime vuonna me valitsimme vuoden pakolaismieheksi Nurdin Tuuren. Hän pakeni aikanaan kotimaastaan Togosta yksin. Hän matkasi Suomeen 2 vuoden ajan usean maan kautta ja 20-vuotiaana Suomeen tullut mies aloitti aika pian Suomeen tulonsa jälkeen nyrkkeilyn, vaikka hän ei aikaisemmin ollut varsinaisesti harrastanutkaan nyrkkeilyä. Ja nyt hän harjoittelee hyvin tavoitteellisesti ja hänen haaveenaan sitten on Suomen mestaruus
Ja vaikka tosiaan hänellä ei tätä aikaisempaa nyrkkeilytaustaa ollut, niin hän otteli ensimmäisen kerran ammattilaisena vuonna 2014 ja on nyt matkalla kohti sitten entistä haastavampia otteluita. Ja mä luulen, että seuraavaksi me kuulemme Nordénin tervehdyksen koko joukolle. Hei, olen Nurdin Mohamed Toure, olen togolainen ja olen viime vuonna vuoden pakolainen mies. Terve kaikille siellä. Tämä oli tämmöinen lyhyt, mutta sitäkin valoisampi tervehdys meille kaikille. Kiitos siitä. No, viime vuonna me valitsimme sitten vuoden pakolaisnaiseksi Ran Mohamed Deepin, joka joutui 5 vuotta sitten pakenemaan sisällissodan runtelemasta Syyriasta ja 3 vuotta sitten hänet otettiin perheensä kanssa kiintiöpakolaisena tänne Suomeen. Hän on todella lyhyessä ajassa saavuttanut Suomessa paljon. Hän 5 kuukautta Suomeen saapumisensa jälkeen hän pääsi suomenkieliseen lukioon, vaikkei ennen tätä ollut osannut suomen kieltä ollenkaan. Ja hän valmistui tuossa viime keväällä 2019 ihan huippuarvosanoin sitten täältä suomalaisesta lukiosta, ja hän on myös tällä hetkellä Suomen pakolaisavun empatialähettiläs. Ja tässä seuraavaksi kuullaan uskoakseni sitten Randin lähettämä tervehdys, joka on osoitettu tällä kertaa oikeastaan ehkä enemmän tämän vuoden voittajille. On itse asiassa erittäin suuri ilo puhua teille tästä kokemuksesta ja sen kaikista tuottamista tunteista ja muista kokemuksista, jotka sisältyivät tähän ihanaan kokemukseen. Mä tämän kokemuksen kautta opin tosi paljon asioita, tutustuin uusiin ihmisiin ja sain äänen erilaisissa tilaisuuksissa. Mä sain myös mahdollisuuden tuoda omia ajatuksiani esiin ja keskustella näistä ajatuksista muiden ihmisten kanssa. Tuntui myös siltä, että tämän kokemuksen kautta mä pystyin vaikuttamaan positiivisesti muiden ihmisten elämään, toimimalla semmoisena motivoivana esimerkkinä, josta voi saada sitten motivaatiota omaan vaikeaan elämäntilanteeseen. Teidän edessänne on mahtava kokemus, joten hyödyntäkää sitä mahdollisimman paljon ja yrittäkää saada mahdollisimman paljon irti tästä ihanasta kokemuksesta. Toivotan teille tosi paljon onnea tähän ihanaan matkaan. No kiitos varmasti uusienkin valittujen puolesta sitten Randille näistä kannustavista sanoista ja ennen kaikkea siitä kaikesta, mitä hän ja toki Nordénkin on siinä vuoden aikana sitten tehneet. Ja vielä kerran pakolaisavun puolesta lämmin kiitos heille molemmille, ja se on ollut aika korvaamattoman arvokasta työtä, mitä he ovat vuoden aikana tehneet, ja sitten meillä on toki varmasti ilo tehdä heidän kanssa yhteistyötä myös jatkossa, mutta nyt meidän aikamme on sitten päästä itse asian äärelle, eli kutsun Suomen pakolaisavun hallituksen puheenjohtaja Marjatta Rasin, joka julkistaa vuoden 2020 pakolaiset. Ole hyvä. Hyvät vieraat, median edustajat, pakolaisavun ystävät ja vuoden 2020 pakolaisnainen, pakolaismies, jotka hetken kuluttua julkistetaan ääneen nimet. Me olemme joutuneet, niin kuin toiminnanjohtaja sanoi, tätä tilaisuutta lykkäämään ja supistamaan myöskin tilaisuuden osallistujamäärää. Ei se suinkaan tee tästä tilaisuudesta sen vaatimattomampaa tai vähäpätöisempää. Tämä on meille pakolaisavussa joka vuosi ihan yhtä tärkeä, ihana, mahdollinen tilaisuus. Iloinen, kun saadaan sitä nyt näin myöhässäkin viettää. Eli tervetuloa kaikki paikalle ja tervetuloa kaikki te, jotka olette tuolla sähköisesti mukana, seuraatte tätä tilaisuutta. Suomen pakolaisapu on nimennyt vuoden pakolaisnaisen, vuoden pakolaismiehen jo pitkään.
vuoden pakolaisnaisen vuodesta 1998 ja vuoden pakolaismiehen vuodesta 2016. Täällä alkaa olla jo aika pitkä perinne. Suomen pakolaisavun, miksi me on näin tehty? Me ollaan haluttu kerta kaikkiaan palkita ja tuoda esiin niitä henkilöitä, jotka ovat toimineet ja toimivat kannustavina ja tämmöisinä innostavina esimerkkeinä nimenomaan kotoutumisessa ja auttavat muita kotoutumaan. He on esimerkki ja muistutus siitä valtavasta voimavarasta, minkä pakolaiset Suomessa ovat ja minkä voimavaran he meille tuovat. Tässä muutama päivä sitten, kun lueskelin tuota Väestöliiton raporttia ja siinäkin todettiin tämä maahanmuuttajien valtava merkitys ja tärkeys Suomen valtiolle, Suomelle kansakuntana ihan lähiaikoina. Ja toivon, että se myöskin meille huomioidaan niin, että tänne pakolaisena tulevat henkilöt kotiutetaan mahdollisimman nopeasti, mahdollisimman tehokkaasti. Ja jos ja kun he haluavat tänne jäädä, me myöskin sitten pystymme sitä heidän osaamistaan, kapasiteettiaan, voimaansa omassa yhteiskunnassamme hyödyntämään. Katsotaan pikkusen taaksepäin tätä Suomen pakolaisavun toimintaa. 1965 Helvi Sipilä, joka muuten oli Suomen ja maailman ensimmäinen naispuolinen YK:n apulaispääsihteeri. Ja mä muistan, kun mä itse nuorena virkamiehenä ensimmäistä kertaa menin Suomen YK-edustustoon, hän oli siellä, mä olin vähän ujo, voiko minun niin kuin tasoiseni pikkuvirkamies niin käydä tervehtimässä häntä, mutta hän oli aivan mahtavan ihastuttava ja henkilö ja häneltä on sitten oppinut paljon ja siihen aikaan en varmasti Suomen pakolaisavun toiminnasta paljon mitään tiennyt, mutta sen tiesin, kun Helvi Sipilä kertoi, että hän on ollut perustamassa tätä Suomen pakolaisapua ja siinä vaiheessa se tarkoitus oli lähinnä siis olla tämmöinen varainkeruu ja tiedotusyksikkö YK:n pakolaisjärjestölle UNHCR. Eli hän on hyvin merkittävä työ myöskin tällä sektorilla. Ja tuolloinhan maailma oli hyvin toisenlainen ja maailman pakolaistilanne oli hyvin erilainen. UNHCR:n pakolaistatus oli silloin noin 3,5 miljoonalla ihmisellä. Ja varmaan me silloinkin ajateltiin, että kun tässä nyt vähän vuosia menee, niin nämäkin luvut sitten varmasti pienenevät ja pakolaisuus on tämmöinen, miten mä sanoisin, hoidettavissa oleva asia. Mutta nyt sitten, kun me katsotaan näitä tämän päivän lukuja, niin UNHCR:n tämän virallisen pakolaistatuksen omaavia ihmisiä on 26,5 miljoonaa. Eli nämä on aika järkyttäviä lukuja, kun me ajatellaan ihan oikeasti, mitä valtava määrä ihmisiä, mitä kaikki nämä ihmiset on joutunut kokemaan. Suomeen ei tohon aikaan tietenkään tullut ollenkaan pakolaisia, ei yhtäkään. Suomi oli enemmänkin maa, josta lähdettiin, kuin maa, jonne tultiin. Ehkä sitten Helvi Sipilästä vielä sen, että hän uskoi valtavasti koulutuksen merkitykseen nuorille, tytöille, pojille, kaikille. Ja se, miten koulutus sitten antaa sen mahdollisuuden, se on antanut meille kaikille muuttaa elämää. Ja tämä sama voimavara ja sama muutosvoima on ollut myös pakolaisavun työn keskiössä kaikki sen toimintavuodet, kaikki sen 55 vuotta. Ja se tulee jatkossakin olemaan meille tärkeä painotus, koulutus, koulutus, koulutus. Koronapandemian yllätessä ja maailman politiikan jollain tavalla koventuessa ja koventuessa maailma tarvitsee kestäviä ratkaisuja. Yhä useampi pakolainen on suuressa vaarassa ja riskissä joutua ilman koulutusta, koska nämä varat vähenee, resurssit vähenee. Ja tämä on tietenkin asia, jonka eteen meidän kaikkien täytyy pystyä tekemään työtä.
Mehän tiedetään, että maailmassa on tällä hetkellä lähes 80 miljoonaa. 80 miljoonaa, ajatelkaa, kotinsa pakon edestä jättämään joutuneita ihmisiä. Ja sekin me jo ehkä pystytään aavistamaan, että vain hyvin pieni osa näistä ihmisistä pystyy ikinä palaamaan omiin kotimaihinsa, kotiseuduilleen. Se on hyvin surullista. Ja me myöskin tiedetään, että esimerkiksi Suomeen saapuu hirveän paljon vähemmän pakolaisia, turvapaikanhakijoita kuin 2010-luvulla. Mutta ei ihmisten hätä ole poistunut eikä pienentynyt. Juuri tällä hetkellä tämä ihmisten hätä vaan pysyy ainakin hetkellisesti meiltä piilossa. Koronavirus on iskenyt rankasti Suomen talouteen ja Suomen terveydenhoitojärjestelmään. Mutta mietitäänpä, miten rankasti se on iskenyt hauraisiin kehittyviin maihin. Näiden talouteen, terveydenhoitoon ja miten paljon se on vaikuttanut syrjittyjen, heikkojen, vammaisten, pakolaisten asemaan, ylitäysien pakolaisleirien yksinhuoltajiin, pieniin lapsiin, yksin tulleisiin nuoriin. Tätä minusta meidän pitää miettiä, eikä sulkea rajoja, koska tämä koronavirus vaikuttaa myöskin Suomen ja Euroopan paperittomien suureen määrään siirtotyöntekijöitä, josta meidän yhteiskuntamme tukiverkot eivät ota vastuuta. Koronaepidemia koskettaa kuitenkin koko maailmaa ja sen seuraukset ovat globaaleja. Me puolustaudumme koronavirusta kohtaan sulkemalla rajoja, mutta ei meidän pidä sulkea rajoja heiltä, jotka eniten turvaa tarvitsevat. Suomen tulee olla vahva globaalin vastuunkantaja. Meidän tulee tukea kehittyviä maita. Meidän tulee vastaanottaa kiintiöpakolaisia. Meidän tulee pitää mielessä ihmisoikeudet. Me varmaan tunnemme välillä riittämättömyyttä. Annetaan siitä, miten me voitaisiin antaa voimaa ja voimauttaa. Mutta muistetaan tässäkin, minä haluan pikkusen taas muistaa Helvi Sipilän perintöä, sillä hän oli äärettömän sinnikäs ja sisukas nainen. Ja hän uskoi, että jokainen meistä, yksikin meistä, voi auttaa maailmaa, tehdä paremmaksi, tehdä jotain hyvää. Ja mä olen ihan varma, että Helvi Sipilä ei missään vaiheessa tinkisi ihmisoikeuksien velvoitteista eikä ihmisoikeuksien kunnioittamisesta. Me kaikkihan voimme avata sydämemme, me kaikki voimme avata kotimme maahanmuuttajille, tutustua heihin ja luottaa myöskin siihen kotouttamisprosessiin, tukea sitä ja tukea heitä siinä. Tämän vuoden pakolaiset, tai ne, jotka hetken päästä minulla on ilo teille julistaa, ovat valtavan hieno esimerkki siitä, miten uskomaton voimavara, niin kuin jo aikaisemmin sanoin, Suomeen muuttaneet ihmiset meille ovat. Meidän kaikkien kantasuomalaisten pitäisi koko ajan muistaa tämä. Muistaa kiittää heitä siitä, mitä he meille tuovat ja antavat. He ovat vaikeista kokemuksista huolimatta halunneet auttaa muita. Heidän tarinansa kertoo myöskin perheen tärkeydestä. Molemmat joutuivat hetkellisesti eroon perheenjäsenistään ja äitinä ja isänä ovat taistelleet saadakseen elää yhdessä perheidensä kanssa. Pakolaisten oikeus perhe-elämään ja perheeseen on asia,
jonka puolesta meillä on vielä kovin paljon työtä tehtävänä. Hyvät ystävät, hyvät kuulijat, tämän vuoden 2020 pakolaisnainen on vantaalais-helsinkiläinen perhetyöntekijä ja yrittäjä. Hän saapui Suomeen 1 lapsensa kanssa vuonna 2008 ja sai sitten kaikki lapsensa myöhemmin Suomeen 2008 kait. Yksinhuoltajuudesta huolimatta hän kouluttautui terveydenalan ammattilaiseksi, toimii nyt yrittäjänä, monikulttuurisena perhetyöntekijänä Helsingin seudulla. Häntä vuoden pakolaisnaiseksi ehdottaneet kuvaavat häntä näin. Hän on aktiivinen järjestöihminen. Hän tukee tänne muuttaneita äitejä kotoutumisessa ja omien kokemusten ja koulutuksen ansiosta hän ymmärtää elämän kolhimia ihmisiä. Hän verkostuu nopeasti, tuo ympärilleen iloa, suvaitsevaisuutta ja rohkeutta ja rakkautta. Hyvät ihmiset, hyvät vieraat, hyvät naiset, vuoden 2020 pakolaisnainen on Farhia Abdi. Julistan sen toisen pieni hetki vielä. Ja vuoden pakolaismies on raisiolainen asiointitulkki, joka tuli Suomeen vuonna 2006 kiintiöpakolaisena. Poliittinen toiminta ja vapaaehtoistyö toimittajana ei ollut sallittua ja hän joutui vainottuna pakenemaan Iranista perheensä kanssa ja elämään 4 vuotta epävarmuudessa ennen pääsyään Suomeen. Sisällissodan aikana saamasta vakavasta palovammasta huolimatta hän kouluttautui Suomessa linja-auton kuljettajaksi ja asiointitulkiksi. Hän on aktiivinen yhdistyksissä, vapaaehtoistyössä, mukana politiikassa ja tuottaa muun muassa kurdinkielisiä videoita YouTubeen auttaakseen muita Suomeen muuttaneita ja oppimaan näitä suomen kielen. Hän on päättäväisesti rakentanut itselleen ja perheelleen uuden alun. Ja nyt hän haluaa auttaa ja auttaa muita. Nyt täytyy löytää se lappu, jossa hänen nimensä. Täällä. Hyvät ystävät, tämän vuoden pakolaismies on Gornejad Ebrahimi. Ja nyt, hyvät vieraat, hyvät ystävät, minulla on suuri ilo ojentaa meidän näiden vuoden pakolaisnainen, heidän tämmöiset hienot, miksi tätä sanoisi, todisteen siitä. Tässä on Farhia Abdi. Sitten vielä kukitamme sinun. Kukitus tulee ja sitten täältä tulee sitten herra Ebrahimille tämä vastaava hieno. Kiitos paljon. Ja nyt sitten otetaan tietenkin kuvia ja sitten minulla on vielä ilo pyytää meidän tämän vuoden pakolaisnainen, pakolaismies. Te ehkä haluatte myöskin sitten sanoa muutaman sanan valintanne jälkeen. Voisi pikkasen siirtyä tuohon, niin saadaan parempia kuvia. Siihen lavan eteen. Te voitte mennä vähän tonne päin. Mikä se on tänne? Katsotaan tänne vielä.
No niin, nyt mä annan ensin puheenvuoron, kai me annamme meidän vuoden pakolaisnaiselle ja sen jälkeen vuoden pakolaismiehelle. Olkaa hyvä. Ole hyvä. Kiitos kaikille. Olen tosi iloinen ja onnellinen tästä tilaisuudessa ja mä kiitän kaikki, jotka se valinnut ja olen ylpeä siitä, että tämän päivänä, että ollaan vuoden pakolaisen naisen tänä vuonna. Kiitos teille. Joo, niin seuraavaksi koordinaattori Ebrahimi voi kertoa. Ja annetaan puheenvuoro pakolaismiehelle. Hei vaan. Mä oon muutenkin tunteellinen ihminen. Eli näiden puheiden vuoksi varmaan kyynelet tulee, eli tunteet tulee pinnalle. Yritän jaksaa kertoa yhden tarinan. Tässä on 15 vuotta sitten minä ja perheeni kanssa meidät kutsuttiin Ankarassa oleva Suomen suurlähetystöön, eli haastatteluun. Eli tarkoitus oli haastatella, ja jos meillä olisi tuuri, kun olisi otetaan vastaan Suomeen, meille annetaan oleskelulupa Suomeen. Mä muistan tarkkaan haastattelun lopussa, mä kerroin virkailijalle, suomalaisvirkailijalle, jotka oli siellä, jotka oli lämpimästi otti meidät vastaan. Mä kerroin heille, älkää päättäkää, miltä minä näytän ulkoisesti. Mä oon elämässäni kokenut paljon traumoja ja mulla on niin paljon vahvaa itseluottamus ja itsetunto, että minä olen varma, että minusta tulee hyödyllinen jäsen suomalaisyhteiskunnalle. Mä oon pärjännyt elämässäni tähän asti, vaikka mä oon nuori isä, 25-vuotias isä. Ihan elämän alussa mä jouduin pakenemaan kotimaasta, mä jouduin menettämään parhaita kavereita, isä, äiti. Mä oon menettänyt kaikki muistot, mikä mulla olisi kotimaassa. Mä lupasin heille, että varmasti mä voin olla hyödyksi suomalaisyhteiskunnalle. Vaikka mä näytän, että mun kädet on näin, se ei ollut mun vika, se oli sodan vuoksi mä oon saanut tällaisen vamman. Nyt on 15 vuotta on mennyt ohi. Nyt on se päivä, että minä olen ylpeä itsestäni, että tämä lupaukset pidetty. Nyt mä on toinen kerta elämässäni mä tulin siihen, että suomalaiset uskoivat minut hyvin. Tämä on toinen kerta. Eli silloin kun mä sain Suomen oleskeluluvan sieltä ja tänään kun minulle annetaan tällaisen tittelin, eli pakolaisapu on antanut minulle tällaisen mahdollisuuden kertoa omasta elämästäni. Yritin ihan alusta lähtien, kun mä pääsin Porvoossen hienon Runebergin kaupunkiin, eli mä yritin heti alussa oppia suomen kieltä. Koko ajan mä olin oppimassa, eli kävellessä, kotona istumassa. Koko ajan mä olin välillä öisin mä en nukkunut aamun asti. Mä vain opiskelin.
Mä en kerro kaikkia salaisuuksia, miten mä oon kotoutunut. Mä koen, että mä oon heti ensimmäisen vuoden jälkeen, saapumisen jälkeen, tunsin olevani yksi jäsen, tämän yhteiskunnan jäsen, ja mä löysin oman polkuni. Mulla on vuosi aikaa kertoa salaisuudesta, miten ne ulkomaalaiset, miten maahanmuuttajat kotoutuu nopeammin kuin pitäisi. Mutta kiitos pakolaisavulle, kun antoi tämän mahdollisuuden, että mä kerron kokemuksesta. Mä oon aina ollut kiitollinen, muutenkin mä oon aina ollut tyytyväinen elämään, mutta tällä hetkellä mä koen, että mä oon löytänyt oman paikkani tässä maassa, Suomessa. Mä oon iloinen, mulla on erittäin hieno vaimo, 2 mukavaa poikaa, mulla on hieno työpaikka Turun seudun tulkkikeskuksessa toimin. Mä oon löytänyt hyvän vapaaehtoistyön, eli mä yritän eläkeaikana nauttia enemmän siitä. Mä sovittelen, se on erittäin hieno vapaaehtoistyö minulle. Mä haluan maksaa velkaani suomalaisen yhteiskunnalle. Kiitos teille. Mulla on paljon kerrottavaa, mutta meillä on vuosi edessä. Kiitos vielä kerran teille. Lämpimät onnittelut voittajille ja pyydänkin teitä itse asiassa tähän lavalle nyt sitten jatkamaan ja kutsun seuraavaksenne sitten lavalle arvoisan kollegani Suomen pakolaistalon yhteiskuntasuhdepäällikön Tapio Malmströmin. Tapio, ole hyvä. Kiitoksia. Olkaa hyvä, istukaa. Keskustellaan heti. No niin, nyt on jäljittelivaihe ohitse. Jonkun verran. Meillä on tässä aika hyvin aikaa, niin mä kysyn yhden kysymyksen, mitä mä en ole kertonut, kysyn teille, mutta alkuun mä kysyä, että me itse asiassa molempien meidän kanssa puhuttiin aika paljon siitä, että miten korona on vaikuttanut teidän elämään. Niin kertokaa vähän, että millä tavalla, miten se on näkynyt teidän elämässä tämä koronavirus? Onko tullut mitään muutoksia teille? Toki Suomessa naiset ensin aina sanotaan. No, se vaikuttanut kaikki maailmassa ja kaikki se Suomessa. Ja toki se vaikuttanut se työn paikka esimerkiksi se perhetyö on päivästänyt, koska se ei voi mennä se perheen luonaan, mutta se onneksi mä oon lähihoitaja ja se oli se hyvin vaativa, että se tekemään se kotihoitaja ja myöskin se lähihoitajahomma ja se vaikuttanut se kyllä totta kai se pelkoja myöskin se elämänsä ja lapset menee kouluun ja että koulun lapset olivat kotona ja opiskelemassa ja se oli vähän haasteetta, mutta se ohi ja toteutin myöskin, että se korona on vielä olemassa ja käsitetään ja yritetään, että se menee eteenpäin. Kiitos. Sanotaan, että vain kuljettajat ja diktaattorit aina luulee, että heille ei tapahtu mitään, muille tapahtuu aina, mutta he pärjää. Minäkin itse joskus olin sellaisessa ajatuksissa, että mä en saa koronaa ja ehkä kaikki saa. Minä en saa, mä oon hyvin tarkka ja huolellinen, pesen kättä ja sääntöjen mukaan toimin. Mutta koronan aikana mä opin paljon. Se ei pitää paikkansa, täytyy aina sääntöjen mukaan maan ja
THL:n sääntöjen mukaan toimia. Itse asiassa koronan aikana mä opin paljon. 2 kuukauden aikana, kun suomalaiset oli karantiinissa, mä olin koko ajan vaimoni ja lapseni kanssa. Mä opin paljon. Mä tunsin enemmän vaimoni. Hänen tunteet enemmän ymmärretty. Mä huomasin, että koronan aikana itse asiassa mä huomasin täysin, minkälaisen ihmisten kanssa mä elän perheessä. Me ollaan varmaan kaikki koettu. Rakkautta sain enemmän. Mä ymmärsin ja tunsin itseäni enemmän. Poikani huomautti, että minkälainen isä mä oon. Mä huomasin, mulla on kyllä jotain psyykkisiä sairauksia, kun perfektionismi kotona kaikki kärsi. Just koronan aikana mä huomasin, kuinka paljon mun perhe kärsi tästä mun ongelmasta. Eli kyllä mä paljon oppin, maailmaa päässyt uuden vaiheeseen. Poliitikot toimii toisella tavalla. Tästä lähtien meidän piti varautua, vaikka Suomessa hyvinvointivaltiossa, että täälläkin tapahtuu. Kun vaikka mä muistan aina, kun isä soitti mulle muuten viime vuosien aikana, että oletteko hyvässä kunnossa, mitä ei tapahtunut. Aina sanoin isälle, että isä, tässä maassa ei tapahtu mitään. Tämä on niin hieno maa. Ei ole tulvia, ei ole maanjäristyksiä, ei ole poliittisia kriisejä, mutta silti kyllä korona opetti meidät, että täälläkin Suomessa, hyvinvointivaltiossa eli Pohjoismaissakin välillä tapahtuu jotain. Kyllä mä opin paljon. Kiitos. Ja tosiaan Cornelia teki myös videoita YouTubeen. Hän tekee videoita, joissa opettaa suomea, mutta myös suomalaista takakulttuuria ja muitakin asioita, miten pärjätä Suomessa kurdinkielisille ihmisille. Ja sielläkin jaoit tätä tietoa, THL-tietoa kurdin kielellä, koska miten mekin ollaan todettu, niin tämä tieto ei välttämättä aina mene sinne kaikin kielisille täällä Suomessa. Minulla on teille seuraavaksi sellainen kysymys, että olette molemmat käynyt läpi hyvinkin vaikeita asioita elämässä, sellaisia, että varmasti kun niistä lukee, niin moni miettii, että miten itse selviytyisin tuollaisesta henkisesti, miten pääsee eteenpäin, kun on kokenut niin vaikeita asioita elämässä. Niin mistä te ammennatte voimaa ja energiaa? Mistä sinä siitä saat Sparhiasta vaikka ensin? No, elämä on vuoristo, rattaria ja se aina keino on, mitä mä selvisin, että se katselemassa eteenpäin ja se mietelemällä se hyviä asioita ja positiivisesti ja siitä pääsen, että ei muista mitä se tapahtunut se viime vuonna tai viime kuuta tai viime viikolla, mutta aina katselemassa eteenpäin ja no nyt tänään se on uusi päivä ja tehdään tänään mitä se tänään on. Näin. Itse asiassa mä oon vallankumouksen ajan lapsi, mä oon sodan lapsi. Mä oon itse kokenut paljon sortoja ja paljon aika kauhuja ja paljon huonoja traumoja. Muutenkin me maahanmuuttajat, meillä on niin paljon kokemusta, siitä saa voimaa. Mä oon tullut sellaisesta maasta, jossa joka päivä teloitetaan ihmisiä hiirtämällä vain poliittisen mielipideen takia. Mä oon tullut sellaisesta maasta, jossa teloitetaan vaikka naisia ja alaikäisiä
sellaisesta maasta, jossa jos nuoret opiskelijat, yliopiston opiskelijat pääsee katuun ja kertoo omaa mielipiteensä, kritisoi valtiota, heidät pidetään kiinni eli vankilassa heistä otetaan paljasti kuvia ja jaetaan yhteiskunnassa, levitetään, että ei enää opiskelijat uskaltaisi kertoa poliittisesta asioista. Mä oon tullut sellaisesta maasta. Mä oon niin sinnikäs ja voimakas, että mä pärjään. Mutta muutenkin, jos minulla ei ollut hieno sinnikäs vaimo, en pärjäisi. Lapset antaa voimaa mulle. Muutenkin mä itse joskus, kun mulla ei ole mitään vaihtoehtoa, mä omassa rauhassani mä menen huoneeseen ja juttelen Jumalani kanssa, pyydän apua. Joskus ei ollut muita vaihtoehtoja, joskus mä oon tuonut paperin pöydälle ja kirjoittanut ylös mitä hyviä puolia, mitä saavutuksia mulla oli elämässä ja mikä huonoja puolia. Aina mä oon huomannut, että mulla on paljon saavutuksia ollut. Ne antaa voimaa kyllä, sillä mä pärjään. Kiitos. No sitten, mitä te sanoisitte, te olette molemmat asunut aika pitkään Suomessa, niin minkälaisen neuvon, mitä sanoisitte henkilölle, joka ihan äsken on muuttanut Suomeen? No, se vaikka elämä on hankala, että se ei ole helppoa, että kun se muutat se uusi maata ja uusi kieli, uusi kulttuuri on se vaikea. Ja vaikka välillä on hankala myöskin se elämässä, eikä koskaan luovata, tai se menettää toivoa. Mä suosittelen ja sanon ääneen, että opikaa suomea ja suomen kulttuuria sanoma. Se säilyy omasta kulttuurista ja sillä pääsee eteenpäin ja pitkälle. Jos minä itse tulisin vasta juuri Suomeen, opisin ihan alusta niin kuin mä olen oppinut suomen kieltä, mutta aika paljon menetyksiäkin mulla oli. Minä katsoisin joka päivä suomen kielisiä ohjelmia, eli suomalaiskanavia, ei ulkomaalaiskanavia. Sieltä mä opin paljon. Vaikka väkisin kävisin koputtamassa naapurin ovea ja pyysin apua, pyysin tutustumaan. Se on pakko tutustua suomalaisten kanssa. Mä sanoisin heille uusille tulijoille, että pitää tehdä työtä. Nämä suomalaiset on tässä kylmässä maassa niin paljon, heillä on saavutuksia aina, minkä takia ne ovat maailman kärjessä, jokaisessa puolessa. He ovat sinnikkeitä, sisukkaita, ne kovasti tekevät töitä. Mä muistan ensimmäinen kerta, kun mä luin lukiossa, mä luin kirjeen, eli Daivo-yrityksen perustajan kirjeen. Hän oli elämässä puhunut suomalaisesta, että kuinka kovasti suomalaiset tekevät töitä. Meidän pitäisi tehdä töitä, mutta Suomessakin on mahdollisuuksia, on paljon. Jos me tehdään töitä, kyllä täällä onnistutaan. Ja täytyy tulla toimeen kaikkien ongelmien kanssa, vaikka rasismien kanssakin. Mutta silti mä oon toiminut näin ja mä oon saanut paljon saavutuksia. Kiitos. Sä voit jatkaa siitä suoraan seuraavan viimeisen kysymyksen. Viestisi suomalaiselle, joka ei ole tutustunut
ihmisiin, jotka tulee muualta Suomeen? Mä suosittelen, jokaisella suomalaisilla olisi yksi maahanmuuttajaperheystävä. Kyllä ne maahanmuuttajillakin oli, ne jotka tuli tänne pakoon, kyllä heillä jokaisella oli omassa kotimaansa oma vaikutusvalta, oma asema maassa, heillä oli töitä, heillä oli asuntoja, heillä oli hyvä elämä. Vain nämä kriisit maailmassa aiheuttaa, että ihmiset menettää koko elämänsä, kaverinsa, perheensä, maansa, maaperänsä, kaikkia menettää kaikkia. Tutustukaa heihin. Kyllä suurin osa maahanmuuttajat ovat rehellisiä, suurin osa tekee kovasti töitä. Yrittäjyys on maahanmuuttajien veressä oikeasti. Täytyy tutustua, heistäkin saa paljon hyviä, heilläkin on paljon hyviä kulttuurisia ominaisuuksia. Mä koen, että jos ne tuntee enemmän maahanmuuttajia, ne saa enemmän kokemusta ja enemmän luottaa maahanmuuttajiin. Karjalla sama kysymys. No mä haluan viestää ja sanoa, että se ennakkoluulo ei koskaan vastaa todellisuutta. Ja mä suosittelen, että kannattaa olkaa, että se avomielinen ja älä tehdä ennen se tiedostaja tai tiedätte ihmiset tai ulkomaalaisia tutustua. Ja koska me ollaan samassa perheessä ja pitäisi mennä tai päästämään se uudessa ja keskitytään, että se hyvä se elämänsä täällä Suomessa elätarvitteessa ja samoin kuin se naapurit ja työpaikat ja se kaikista, että se on kiva tutustua toisiaan. Kiitoksia. Kiitos teille molemmille. Kiitoksia. Ja sitten tulee vielä Annika sanomaan viimeisiä sanoja. Kiitoksia Katja. Ja lämpimät onnittelut vielä Karvialle ja Kunetsaille. Tilaisuutemme virallinen osuus päättyy tähän. Median edustajilla on mahdollisuus nyt haastatella voittajiamme. Kutsuvieraat sen sijaan voivat alkaa siirtyä tuonne aulaan kahvitilaisuuden puolelle. Ja muistutus vielä sinne live-streamin puolelle, että kun sometatte meidän tilaisuudesta ja näistä upeista voittajista, niin muistutetaan käyttää hashtagia vuoden pakolaiset sekä merkitä pakolaisavun sinne twiitteihin ja muihin postauksiin. Suuret kiitokset osallistumisesta teille kaikille ja toivotaan oikein hyvää syksyn jatkoa ja pysykää terveenä. Kiitos. Teillä on järkyttävä puhe. Vaikuttiin. Hyvä, eli te saatte jatkaa. Tähän tulee haastattelija haastattelemaan lehteen. Joo, tätä tulee kaunista. Joo, kiitos. Tosi hienoa. Kiitos, suuri kiitoksia. Vähän mä olen vähän jännittänyt. Tärkeä asia. Eikö se oli siellä? Kiitos. Tuleeko kone tähän? On nyt vähän.